Kaikki ainakin helvettiin. No ei sillä enää väliä kun me hävittiin. Mikä vittu lifestrike? Toi. Se on se sun Toikin on vihreä passi. yksi osta. Kaikki on jotain aktiivia, mä osaan käyttää semmosia ihan semmosia. Mulla on ulti, mut siellä vaatii vähän setapia kai vaan tappaa. Mikä pittiin istumaan. Ne voi sitten enda. Mitä pitää? No siihen vitun tiilä. Hetkeen. Ei riittänyt. Kuoli! Sijoittava. Ei vittu. Rauhoittuas. Vaatinut vähän meillä. Oi vittu se. Tuli selkään joku jostain laatu. Vaistele! Reppi ihan kohta. Ne pitty! Hyvä! Shit, nyt se vittu. Vetsi sätiin. Sädin lisää. Teko mä raavin! Jami syntyy kohta! 4 sekkaa Jami. Pulustakaa pojat! Pitää mua pulustaa. Pulusta! Jami tulee! Oh! Ai. Siellä on 3 kii. 3 kii. Se vaan Lakittuu nyt! Uus. You're doing it! Liquid is doing it! Oi vitsi. Mitä?